Tuota noin, mitäs minä tämän aloittaisin? No, minä olen skoutti. Kuis panee? Tiedättekö, mihin minä pystyn? Miettikää, siis kaikkia mahdollisuuksia. No niinki hölmöikö läski kuole? Oi kyllä nyt on habaa. Älä! No niin, kuunnelkaapas. Paska haisee, banjo soi, ja joku vessassa vaikeroi. Homo! Mä satutan kaikki. Paska! Meillä päin on sanonta. Jos sä oot maas, silloin sä pysyt maas! Noin! Hyvää leipää.